Tervetuloa tutustumaan Hyvä Tuuli Highlandin toimintaan. Olemme 3 luomutilan yhteistyöryhmä ja toimimme Etelä-Savossa Pieksämäen Jäppilässä. Kasvatamme ylämaan karjaa. Tuotamme sekä lihaa että jalostuseläimiä. Luomutuotanto aloitettiin vuonna 2000. Peltoviljelyn päätuote on heinä, joka käytetään eläinten ruokintaan. Lisäksi viljelykierrossa on luomukauraa ja luomuvehnää. Peltolaidunten lisäksi eläimemme hoitavat laajoja maisemanhoitoalueita. Luomun ohella eettiset arvot ohjaavat tuotantoamme. Eläimet kasvavat koko elämänsä kytkemättöminä laitumilla. Emot hoitavat vasikoitaan lähes vuoden ikään. Nautojen ruokintaan käytämme ainoastaan heinää, luomuvilja myydään myllyillä. Kaikki tuottamamme liha myydään omasta tilamyymälästä suoraan kuluttajille. Myynnissä ovat eri lihalajit tuorelihana, raakapakasteet, makkarat ja säilykkeet. Tuotamme hyvän mielen herkkuja. Tervetuloa ostoksille ja tutustumaan.